tervetuloa Mikkelistä, Olli Hokkanen! Että sä oot tämmönen kokiksen juoja kaveri. Sä juot kokis tyll. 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 Mä ajattelin vetästä tommosen 1,5 litraa tosta. Tyll. Joo. Osittain on sukulainen sanonut, ei järkevää ole. Tyll. Joo. Osittain on sukulainen sanonut, ei järkevää ole. Tyll. Joo. Terveys ja hampaat siinä menevät. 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 Siinä. Ei pysty. Ei jaksa enempää. Ei pysty. Ei jaksa enempää. Ei pysty juomaan. Ei pysty juomaan. On niin hapokkas. Ei pysty. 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 Ei jaksa. Ei pysty. Ei pysty juomaan. On niin hapokkas. Ei pysty. Ei jaksa. Ei pysty. Ei pysty juomaan. On niin hapokkas. Ei pysty. Ei jaksa. Ei pysty. Ei pysty juomaan. On niin hapokkas. Ei pysty. Ei jaksa. Ei pysty. Ei pysty juomaan. On niin hapokkas. Ei pysty. Nyt kävi näin. Nyt kävi näin.